Tänään meillä on Bottle Flip Edition ja tää on meidän kolmas video. Flip Edition. Mä näytän teille esimerkkiä, pikkupojat. Ei. Se on sitä aika huono näyttää esimerkkiin. Toi melkein meni. Kato. Noniin. Mä osasin. Mäkin koitan. Okei, hei, mene pois. Ei. Noniin. Mäkin koitan. Ei, tähän penkille, kato. Noniin. Noniin, penkille. Tällä tabletilla me kuvataan kaikki meidän videot. Penkille, Noniin. Kato. Nyt lähtee. Et väistä. Nyt lähtee. Nyt lähtee. Noniin, mun vuoro koittaa. Sitten. Seuraavaksi ei oo sun vuoro. Noniin, seuraavaksi tänne ikkunalaudalle. Tohon noin. Ei vielä. Mennyt. Se oli hyvä. Niin. Ei men. Sä teit sen vähän väärin tonne nukkumaan. Eikä pidä. Kyllä me kohta onnistutaan. Noin, mä onnistuin. Me molemmat onnistuin. Noniin. Sitten seuraava paikka tonne jääkaapin päälle. Voinko mäkin koittaa se? Et sä saa mitään. Sä oot kuvaajamiehenä. Niin, mutta jossain Se on vaiheessa. joku No jos mä heitän kuvaaja. tästä sellainen. Noniin. Me nyt heitellään tonne jääkaapin päälle. Eikä noin tehdä. Kyllä noin. No niin. Ei olla sit tässä kovin hyviä. Ei olla hyviä. Miksi et sä kuvaat tuota jääkaapin yläosaa? No niin. Oo. Ei kun siis. Okei, no niin. Seuraava paikka. Seuraava paikka. Voinko mäkin koittaa? Tonne nyrkillä päälle. Tänne. Tänne. Näet sä tässä pöydältä kuvaa? Edes kuvan. Tää on nyt. Noniin, näyttää kato tää tuoli tässä. No niin. Nyt tänne lasipöydälle. Kato tää. Okei, kattokaa tää lasipöydälle. Tää vielä. Mä koitan hei. Noniin. Nyt mä koitan tällä Juissi Popilla. Et saa. Tintirin. Tintitin. Okei, no niin. Tässä No näin. niin. Nyt tänne näin. Oh. Älä vaan. Se oli jo taidetta. Älä vaan. Pohja hajosi. Siis me sitten tänne. Loppuu flippiä. Ei lopu. Tänne huoneeseen. Tänne. Hei. Tonne ihan ylös, kattokaa. Tonne ihan ylös, ylärappuselle. Tonne ihan ylös. Noniin, kato tuohon. Siihen. Tätä mä kutsun peiliflipiksi. Jos ihmettelette, miksi me tehdään näitä koko ajan uudestaan yrityksiä, niin se johtuu siitä, että me ei olla hyviä flippejä. Jos ihmettelee, miksi mä kuvaan täällä puhelimen kameralla. Siksi, että mä en jaksanut ottaa Meillä ei omaa ole kameraa. kameraa. Niin. Joo, ja toisaalta mä en halunnut kuvaa tabullakaan. Täällä on helpompi. Noniin. No niin. Täällä. Tässä on eka. Tähän ylös. Tää on ihan sotkunen huone. Oo. Siellä on Sitten seuraava paikka. Seuraava- Vähän noita. Nice. Hei, kato tuohon alemmas. Kato tonne. Saipaa kyllä. Miksi tää näin hyvää? Mä oon vaan niin pro. Niin oot. Mä en oo hyvä flippailis. Mennään. No niin, tää on hyvä paikka. Tohon noin, tohon kierroiskaan. Ei vitu siihen. Se on siinä. Se on siinä. Noniin, mennään pois täältä. No niin, lähdetään nyt jonnekin paskalle. Tänne näin. Mä oon länkkäri. Minne? Tohon noin. Onko? Tohon menee, tohon kahvan päälle. Ei se saa. Ai eikö voi saada? Siihen voi saada. Ei siihen voi saada. Ei niin. Okei, lähdetään. Kuinka pitkä tää video on Mihin seuraavaksi? Mitä väliä? 4 minaa. Mennään tänne. Okei, sinne. No niin, nyt mennään vessaan. Joo, tohon noin. Pöydälle. Avaa pönttö. Uusi. Avaa pönttö. Siinä. Sitten tohon noin. Tohon lavuariin. Missä? Tänkäs tänne päin. Näettekö te tänne saunaa? Näettekö se tänne on tänne? Ei, ensiksi me flipataan tonne. Joo, älä vaan. Mä sain sen, kun Älä saaks mä uudestaan? Noniin. Sitten mennään tonne saunaan. Ei. Joo. Joo, sauna. Noniin. Sitten. Mennään saunaan tästä. Täällä on lämmitys päällä. Voi boys. Ei se varmaan haittaa ketään. Noniin. Se oli katsotaan kiukas. tää. Tuommoinen sauna. Täältä ei näe mitään, kun mä kuvaan saunaa, hei. No.
No vittu. No niin, uudestaan. Ei sit heitä sitä tonne saunaan. Jos te ette katsojat, niin ette nyt näe tän, mut... Jos me nyt heitetään vielä pari flippiä, tästä tulee kunnon edition. Suoraan jääkaappiin. Sisälle. On sulla kotipizzan pizzakin, herran jumala. Se on syötä. Noniin, mä voin pitää. Joo, se oli siinä. Joo, tästä lähtien mä oon siis kameramies näissä Botleflin pelissä. Joo, hei, ja sen nyt koitetaan nyt heti. Sä saat kuvata.